Hertta uneksii. Voi mahdotonta, ihan uskomatonta. Näin unta ihmeellistä aivan. Olin kapteeni suuren valtamerilaivan. Myrskyn silmässä veivasin ruoria ja väistelin taidolla jäävuoria. Ei tässä enää olla nuoria, huuteli luudan selässä 2 hassua muoria. Olin ihmeissäni ensin, vaan kyllä, luudalla lensin kattojen yllä. Päätin, että levätään hetki, vaan jatkui tämä kumma retki. Kohosi allani maa ja mitä kummaa. Matkasin selässä elefantin, joka esitti kysymyksen kimurantin. Että montako sukkaa mahtaa 1000-jalkainen kuussa kuluttaa? En ehtinyt edes vastata, kun hiiri alkoi lautoja syliini lastata. Rakennetaan maja tästä, otetaan kaikki irti elämästä. Pieni hiiri puheli ja pilvenpiirtäjää rakenteli. Samassa suuri kellon ääni oli melkein halkaista pääni. Minähän se tässä, omassa sängyssä. Fiksut muksut tietävät, että uni on unta. Unessa voi sataa vaikka karamellilunta. Aamua kaunista, huomenta hyvää, ei raskita herättää unta suloista syvää.